Lama lahtasi vastaan. Jouduin kortistoon. Eläkkeelle on pitkä matka. Meikkaan aamulla kauppaa varten. Pistän lapset kouluun. Päivät siivoan, tissuttelen murheeseen. Mieliala aaltoilee. Oot liian vanha. Tietotekniikka taidot pitäisi päivittää. Kun ukko käy töissä, pattasta ei heru kynää lasten harrastuksiin. Kehottivat myymään velkaisen kämpän, muuttamaan pienempään. Kuka taittaisi ikääntyvän tamman, pitkän aamukannan? En jaksa näytellä menestyvää. Olen tarpeeton.